se jäänyt rannalle muistakin osakilpailusta. Muista huikein viime vuonna oli tää suunnistaja tyttö, joka mä vetäsin siitä ohi mennessä Tampereella grillaamaan. Juoksi niin nätissä trikoissa ohi, oli yksi grilli vapaana, tuli pakko pyytää mukaan. Hän tuli, grillasi, olisi päässyt valtakunnan finaaliin, mutta sanoi, että hänellä on suunnistuskilpailu. Jukala viesti oli päällekkäin, hän ei päässyt ja jouduttiin ottaa paikka jollekin muulle. Se kertoo tästä suomalaisten suurella sydämellä grillaamisesta. Juurikin näin, jokaisessa meissä asuu pieni grillaan sisällä. Pystyy verrareissuunaan juosta 12 kilometriä, pysähtyy voittamaan grillauskisaa ja jatkaa lenkkiä eteenpäin. On mahtavia erilaiset kannustusjoukot. Meillä on tuossa ekassa erässä hienot kannustusjoukot ja isä meni jatkoon ja tullaan näkemään tuossa finaalissa. Niillä oli kannustushuudot ja kaikkea. Nyt täällä on taas erittäin tiukka mummin kannustusryhmä tuolla kulmassa. Se olisi hauska nähdä sitä ja katsoa mitä ruuat tuossa syntyy, mutta jos mummikin menee jatkoon, niin sitten nämä kaksi isoa kannustusjoukkoa. Tulee sellainen cheerleader-kisa käyntiin. Joo, kyllä mulla on aika odotukset korkealla, että mummi on jatkosta. Näyttää semmoiselta, että työskentely tuolla, mutta tässä vaiheessa ei voi sanoa, kun meillä on niin monta yllätystä, että yleensä kyllä niin päin, että näyttää, että eihän tosta tule mitään ja sitten kun paistaa, niin sehän onkin ihan taivaallista tavara. Juuri näin. Mä jätän tätä tässä vaiheessa dumoamisen ihan kokonaan pois suosiolla, että sitä on tehty muutama kerran. Toimiva Halloomin kanan. Balsamikko yrtti pesäpurpittaa. Sitten se on vähän kliseinen toi herkkuseinen, mutta siellä on hyvä crème fraîche, tomaatti, yrtti, valkoisikko. Ja toi kastike tuossa kanan alla. Se on sama mitä käytettiin siellä. Eli siinä on tomaatti on pilkottu, yrttejä, valkoisikko ja crème fraîche ja sitten yritetään tuollaisen sama muotoisen ananaksen tuon Halloomin joukosta. Ajatus oli. Joo, se jäi vähän puolittiin, mutta ei mitään hätiä. Myöskin se, että tää tunne tulee mulle sen takia, että mä en näitä syömään niin paljon, niin less is more. Hyvän makuinen se on. Erittäin hyvä. Se Kajun nimittäin ton New Orleansin-alueen ruoan dikkarina, niin on ehkä vähän vaan sana tässä, mutta no niin, hyvä makuinen se on joka tapauksessa. Kiitos. No niin, kiitoksia. Kiitoksia. Ja seuraava annos, täällä on jo pitkä jono. Petteri seuraavana. Kerro. Siinä on chevrellä ja crème fraichella täytettyä kuivamarinoitua kanaa. Sitten on tommonen ihan balsamikolla tehty salaatti, eli ihan raakoja vihanneksia. Ja sitten on tommonen possua kahdella tapaa ja sitten siellä on vähän vielä vihannesta vartaassa. Kana oli kuivamarinoitu. Joo, kyllä, eli pintarapilla. Ihan törkeä hyvä. Ei oikeastaan mitään naputtamista tosta setistä. Pakko maistaa vielä mikä on miehen näkemys Kajun voista, kun tästä... Tossa taas vähän irti. Jotenkin vähän äkkiseltä tää maissa tuntuu vähän turhaltakin täällä. Se oli muuten niin minimalistinen meininki, niin... Niin oliko voi silleen, että se on vasta tossa